Hei, omistat sä hevosen sun tyttären kanssa ja harrastatte yhdessä? Onko teillä tullut eteen jotain ongelmia hevosen kanssa ja sit satelee neuvoja oikealta ja vasemmalta? Mun asiakkaissa, kun mä oon ollut auttamassa ongelmatilanteissa, niin on paljon ollut äiti-tytär-komboja. Ja kun tulee niitä neuvoja joka puolelta, niin siinä usein myös sit kärsii se teidän välinen suhde tyttären kanssa. On tosi tärkeää luoda oma systeemi teille kolmelle, sulle, tyttärelle ja hevoselle, se oma juttu. Ja se alkaa aina yhteydestä hevoseen. Ja kun löytää sen hyvän, toimivan, aidon yhteyden hevoseen, niin silloin se hevonen kanssa alkaa kertomaan paljon enemmän, kun sitä oppii kuuntelemaan. Ja tämä auttaa myös tosi monen ongelman ratkaisemisessa. Ja sitten kun teitä on kaksi, niin kun luotte sen oman systeemin, niin on paljon helpompaa yhdessä pitää se oma linja, sit kun tulee niitä neuvoja joka puolelta. Ja se oma linja perustuu myös niihin omiin arvoihin sen hevosenpidon suhteen. Ja siinäkin kannattaa olla sitten tyttären kanssa samoilla linjoilla, niin niitä kannattaa pohtia mielellään tietenkin jo etukäteen, kun hevosta hankkii, mutta viimeistään sitten siinä vaiheessa, kun tulee jotain ongelmia vastaan.